Tää vittu seivaa vittu jonkun vitun pistoolin. Keharin onneksi kuoli tohon ainakin saatiin rahat. Ei me saatukaan, koska sit vitun timeri meni alas. Se ei mennyt vittu. Vittu mä vihaan tätä oikeesti. Vittu tää on ihan vittu ärsyttävää, kun tällaisia vittu kehitysvammaisia apinaan tulee pelata tätä pelissä. Mä haluan, kun mun elo hävii. Ase 2. Invaatsomat. Häh? Invaatsomat. Mä menin, mitä vittu et sä kuollut siitä? Mä oon legitisti vittu sorkkoompi saateja. Missä vika oli? Justi oikeat. Hellost. Okei, nyt on pahat paikat. Tää on 1 000 000 euron kysymys, okei. Oliks vihu just siinä oikeellä? Ei ollut vihu just siinä oikealla. You're goddamn right. Eipä olla. Oi vittu, tulee läpi. Mitä toi teki? Miss? Sait Okay. Joo, mä oon tulos. Nice, nätti. Tuo oli kyllä aika nolla. Jos mä hiilas sua sinne. Et. Häh? Mitä? Mitä vittua? Pystyy mä näköjään hiilaa sua? What the fuck? Oi vittu, mä pierasin melkein kakkosen housuun. Mulla kävi tänään silleen, että mä kakkasin housuista, mä kuolin. Mennään mä otan vähän itsepuolustusvälineitä. Banaane. Vittu homo. Accomplishment! Katos, I'm about to do what's called a pro gamer move. Moro Bastion! Lichanga Tower. Mä en osaa vittu yhtään pelaa tätä. Huida sitä vittu vasaraa siellä vähän vittu. Joo, mä tiedän. Hyvät kysy eka apuista, Joo, mä tiedän. Mä en osaa pelaa tätä. Hei tässä on apuisle. Joo, mä tiedän. Oi vittu sun. Älä laita tällaista. La, mulla on ultimate. Te ette voi kuolla, kun mulla on ultimate. Te voitte kuolla, ois voinut ehkä säästää ton kauemmaksi. Vitun, mene nyt vittuun sitä saatana luutkaa. No kuole. Vittu toi on paska, toi yrittää tulla tappaamaan ja se kuolee silti. Vittu sä oot ihan syöpä. Mitä sä hävit vittu hiilelle 1v1 vittu ihan oikeesti? Sellaiset paskan jauhannat sieltä. Tiedätkö, mä teen mitä kutsutaan pro-pelaajaliikkeeksi kohta. No, mä pelaan Lucio, niin voitko arvaa mitä tapahtuu? Varmaan homoilet. Käy kattoo. Katoppa tätä. Joo. Mä oon ekaluokkalainen. Ketit tiedätkö kun mulla on tällainen lippis. Mä oon sun opettajas. Hyi vittu, toi oli yllättävän seksuaalista. Oho niin, no miksi sä teit siitä outoa? Jos et sä ois kommentoinut tota, niin tää ois ollut täysin normaalia. Pelastin muuten just teidät puoli vahingossa kylläkin. Pelastin, mä katsoin, että mä olin sille vittu mä kuoleen, sit sieltä tuli vaan Reinhardt vaan yhtäkkiä. Se oli siis täysin tarkoituksellista, tarkoituksellista. Enkä tippunut, täällä mä oon. Oi vittu, et piti kävellä, voi vittu! Mutta ei tarpeeksi hyvä meille. Ei näky. Mä oon tulos. Kapina! Mihin vittuun minun ultimate katos? What? Häkkärin suuhun kui. Se vaan vittu katos. Mitä vittua? Panemisiin.
Tää yksi jätkä on ihan haipees täällä. Tää vaan spinnaa tää jätkä. Oho. Vittu täällä on hyvät muuvit. Oi. Never give vittu. Never give. Äijät, kattokaa miss mode! Mä tipuin voidista alas. Mä tipuin täältä kartalta alas. Mä oon täällä voi! Häh? Moro on täällä. Miksi sulla on granaatit steltissä? Mitä vittua? Noniin, kai se tollakin käy. Kato mulla. Teillä oli kanakebab, yksi kappale. Sinä ei maksanut kebab kanan nyt, sinä karssi. Minä laitan sinun Afganistaniin. Sinä olla meidän ihmiskivi. Mä tehdä susta kebab. Mä tehdä susta kebab. Ota mun sakki. Haram. Katoppa tätä vitun sankaria, kato. Ja sit perseeseen. Noin. Ja sieltä. Miten mä oon vittu hengissä täällä vielä? Mä en tiedä. Noniin, moro. Sinne meni. Täällä toivoi vittu, kun se on vieläkin elossa. Mä tuon sen tosta toisenkin panssarevaunu äsken. Mä olin, no se oli mitä mä flemaan sen. Ei tää ihan... Eipä flemaasi itteni. No se on vasemmalla vissiin jengiä vitusti. No, kun täällä tuossa panssaria, niin mä saan ihan hyvin hoideltua näitä. Joo. Mä tiedän muuten miten nyt sen trikin mieli se pääsee nopeampaa tuolla sivuttain. Mahtavaa. Kato menee sivuttain. Ja sit laittaa Oi vittu väärä nappi. Niin, mitä olit sanomassa? Vähän tuen täällä näitä granaatteja. Joo, mä oon tää sun vieressä. Mä yritän Vittu tuolla on vitusti vietkonkia tuolla. Oi vittu sä sait paljon, mitä vittua? 4 jätkää! Anteeksi. Toi varsin kuoli just joku äijä johonkin sniperiin. Ei kannatti mennä siihen sen perään. Mä oon jotenkin yllättynyt, että sä oot kuollut. Vittu mä menen nukkuu, fuck you. No vittu en mene nukkuu kun mä tarvin ne kerran. Laita nyt se vittu! No you don't. Mitä mieltä sä oot sellaisesta, tiiätsä, että jos mä oon tiiätsä kävelemässä normaalisti, tiiätsä kadulla, right? Ja sit mä otan mun housut pois ja mulla sattumanvaraisesti seisoo, niin sehän ei oo syy kiinni ottaa mua, vaikka mä oon niinku lastentarhan vieressä, right? Eikö se oo niinku ihan normaali? Anyways, kiva sää tänään, eikö se oo? Mä kyllä lähtee niinku vittuun täältä ihan mielellään. Oi vittu! Tuo siellä mu... Ei! Väärä suunta vittu video! Ei saatana! Päästä mut läpi! Tää vittu trappas mut tänne! Toi vittu trappas mut tonne! Tuu tänne. Herää henkiä. Se alue tosiaan tulos. Chest ei pari vaan. Mä käydään tuohon hakemaan. Jos siellä on nyt... Miten vittu mä lait 2 kertaa maailmanverkkoa, kun sit jätkä vaan rikkaa jotain vitun tynnyreitä. Ois tässä vittu jotain tärkeämpääkin hommaa. Ja sit sieltä tuli uusi Geladro. Minkä on jotain tynnyrit sit. Niin sieltä tulee jaa! Au! Ai. Meneekö sun hirveen hyvin tää peli? Oi! Menee kyllä kovin! Ja sit sieltä tulee sellainenkin mitään. Mä istunut Uberin muuhun. Toi nyt ihan paska. Hui! Tää on ihan hauskaa kyllä. Haluat sanoa jotain hauskaa? Oi vittu mun kompastui portais. I'm falling.
Tää on vähän huono idea. Joo, mä vittu huomasin. Nerdimans! Niin, anna mulle 180, niin mä hakkaan sua paskaksi. Vittu sä oot homojätkä, mitä vittu mä tuun raiskaa sut seuraavaksi saatana. Ai niin säkin oot tässä vielä. Diplomatia 101. Vitu Milanjov tuhottu. Tushkeissi Milanjovin reppi. Nauran niin kovaa, että Mitä? mä nauran niin kovaa, että mä piaras. Vittu Marienburgi, ne on ihan paskaa, kun ne vaan valittaa koko ajan kaikesta ja vittu käy valtailee mun juttuja täällä. Aha. Oi vittu! Moi. Mitä tapahtuu? Ei mitään. Mitä tapahtuu just? Ei mitään, kaikki on fine. Chillaa. Kaadoit sä taas sun päälle taas? En. Melkein joo, mut en. Meinas kahvit taas leviin lattialle. Slay Queen! Yes Queen! Tuoko. Mä maksan sulle vähän etuajasta takas. Siinä on hyvä. It is good to see our allies of the mountains. Aha. Thanks. Right? No worries. Mä meinasin ihan vittulakseni vaan perut. Ei kun hetkinen! Nehän oli mun rahat! Ei vittu! Miten mä menin tohon? Miten vittu mä menin tohon? Tuo kääpiö tuli tonne mun linnoille, mut sen matka jäi vähän lyhyeksi kohta. Lue ton nimi. Niin. Niin sotilasta. Niin Mikä vittu? Nyt ymmärrän sen nyt miksi mä huutistelin niin kovaa. Joo, mitä vittua? Häh? Ei vittu, äijä kantiin varressa, sieltä tulee motherfucking Soren kalsarikantti. Mä oikeesti Oh, vittu. Boori kävi mun kimppu, mä hakkaan ton. Uhui! Äijät. Kai sä pääset tänne. Tuomas koko emo tällainen kaikkien keskellä vittu. Oi vittu, näitä on paljon. Mustikoita matkalla. Voi vittu. Mene pois! Ai vittu! Mulla on just näitä. Juoskaa! Peuratkin vittu tää. Mulla on just staminoa. Ei saatana vittu! Mun äijä vierii mäkeä. Ei vittu, täältä tulee lisää, kattokaa nyt kun ne vaan juoksee tuolta vittu. Ei, mä en halua katsoa taakse, mä haluun hidastaa. Ei vittu, tuollakin on noit ihan vitusti, mitä helvetti. Sä oot muuten syönyt jotain safkaa. Kyllä mä söin, mut kun mulla oli ruoka silloin täynnä, niin en pystynyt syödä enempää. Mitä? Ja kun mä etsin haneen, niin mä kuolin tohon vitun myrkkyyn. Okei. Mitä? Bro. Tää on hyvältä. Tulee miehen kämpän takaa. Joo, mä oon valmiin täällä. Siis takaa. Niin eli edes siis. Aha, no sit se on just niin. Moro, big boy. Löysit trollit. Joo. Eikö sun mutsis? Hyi vittu, miltäköhän muuten naistrolli näyttäis oikeesti. Varmaan vittu samat kuin sun äiti. Ei meinaa kaatuu vittu. Mä oon jumis! Mä oon legitiumiin! Vittu törmäs muuhun, perkele. Mut sä tuosit sen! Ennä vielä! Nice! I can do this! Fuck you, bitch! Äijä mä lennän vittu yhdellä siivellä. Ok bro, En mä sit siipiä tarvii. Satana läski, vittu kun sä menet tuolla noin satana nopeasti, mä jään jälkeen vitun kyrpä. En mä kuole nopeammin. Vittu niitä Tää on vähän riski kyllä lähteä tänne. Ei oo, mennään vaan. Mennään vaan. Ai jää. Oho.
Kuka vittu mua repii? Nyt veitsi levis. Aha. Ai. Ja se tyrmää mua. Mä sain Icon Destroyed ja meidän henkiin vielä. Mitä vittua lol. Mä oon ihan kohta siellä, mä otan mun nopeukuusi päälle. Nyt kuuluu, että pommit tulis niskaan. Ja mun on tossa jollain niinku 3 metrin päässä pommeet. Nyt ei kyllä hyvältä näytä. Nyt näyttää siltä, että ei hyvältä näytä. Toi on hyvä, kun sä menet tolle edes, niin kun sä kuolet, niin mä tiedän missä vihollinen on. Vittu mikä hypyn mä tein, näit sä ton! Näit sä ton! Niin, nyt mä vaan sanottu. Vittua, saatana, vittu! Vittu ihan oikeesti! Siis mä oon niin kyllästynyt tähän, että aina kun joku pelaa jotain vitun saksallista, niin on vaan silleen instakille, vittu. Ihan oikeesti, vitun German bias. Niillä on venäläiset, vitun Venäjä bias oikeesti vittu. Vitun japanilaiset pansseroonut täysin balansoituja, ihan normaalia, hyviä ajoneuvoja. No nyt jos olisit täällä auttamassa, niin me saatais nää tapettua. No ei oo paljon syytä sinne tullut. Jaha, ei mitään, mä taisin kuolla just. Joo, ilmeni kun mun pitää ampua 2 kertaa vittu tai äijää vittu ampukäkkeet. Siis on... Jallu, sulla on AIDS. Ei.